Nepal on yksi Aasian köyhimmistä valtioista. Äärimmäisen köyhyyden ja yhteiskunnallisen eriarvoisuuden lisäksi maata riepottelevat jatkuvat poliittiset kriisit. Vuonna 2006 päättynyt 10-vuotinen sisällissota hallituksen joukkojen ja maolaississien välillä jätti maan kaoottiseen tilaan. Köyhyyden, sairauksien ja maan sisäisten kriisien seurauksena lukuisat lapset ovat menettäneet vanhempansa ja kotinsa. Ocean Nepal perustettiin vuonna 2005 auttamaan orvoksi jääneitä lapsiuhreja. Tällä hetkellä Ramro Shati-nimisessä orpokodissa asuu vakituisesti 10 lasta, joille Ocean Nepal tarjoaa ruoan, suojan ja koulutuksen kautta mahdollisuuden parempaan tulevaisuuteen. Komalapa on 39 000 asukkaan maalaiskunta Ylänkö-alueella Keski-Guatemalassa. Köyhyys, työttömyys ja koulutuksen puute ovat suuria ongelmia tässä pääasiassa maijoiden asuttamassa kylässä. San Juan Komalapassa on myös mittava jäteongelma, joka ympäristöhaittojen lisäksi altistaa paikalliset asukkaat jätteistä leviäville taudeille. Long Way Home-järjestö on rakentamassa San Juan Komalapaan ammatillista koulutusta tarjoavaa koulua, joka tulee parantamaan kylän koulutus- ja työllisyystilannetta ja auttamaan köyhyyden kierteen katkaisemisessa. Vaihtoehtoisia rakennusmenetelmiä ja kierrätettäviä materiaaleja hyödyntäen Long Way Home osaltaan auttaa myös jäteongelman ratkaisussa. Köyhyys, elintasoerot ja koulutuksen puute ovat laajoja ongelmia edelleen myös Argentiinassa. Epävakaiden ja epävarmojen elinolosuhteiden seurauksena lukuisat lapset jäävät vaille huomiota ja perustarpeita. Monet menettävät uskon omaan itseen ja tulevaisuuteen. Toivon menettäminen ja vaikeat olosuhteet saavat monet lapset ja nuoret ajautumaan ongelmiin alkoholin ja huumeiden kanssa, ja monet sortuvat väkivaltaan ja varasteluun. Club Union de los Pipes on Buenos Airesissa vapaaehtoisvoimin toimiva järjestö, joka pyrkii vahvistamaan paikallista yhteisöä ja tarjoamaan lapsille ja nuorille mahdollisuuden parempaan tulevaisuuteen. Club Union de los Pipes takaa alueen lapsille ja nuorille mahdollisuuden kokoontua turvallisessa ja vakaassa ympäristössä. Lapset otetaan huomioon yksilöinä, heille annetaan tukea opiskeluun ja itsensä kehittämiseen ja pyritään vahvistamaan heidän uskoaan omaan itseen ja omiin kykyihin. Kaikki nämä edelliset kohteet tarvitsevat apua ja just sä voit auttaa. Tällä kertaa sun ei tarvi mitään muuta kuin tulla nautiskelemaan monen upean esiintyjän ja muusikon sekä tietenkin muiden mukavien ihmisten seurasta rockia hyvään tarkoitukseen konserttiin. Ja ajankohta on tammikuun 7. päivä vuonna 2011. Ja aloitellaan kello 17 ja jatketaan ihan yöhön saakka. Tapahtumapaikka, se on tärkeä, se on ravintola Villi Väinö Helsingin ydinkeskustassa ja liput tapahtumaan maksavat ainoastaan 10 euroa. Lipputuloista kerätty tuotto menee lyhentämättömänä edellä mainittujen kohteiden auttamiseen. Ei siis muuta kuin tervetuloa pitämään hauskaa, nautiskelemaan hyvästä musiikista ja tekemään konkreettinen hyvä työ.